kaunis kesäpäivä ja liplattelette ja melote jossain jokivarressa, järvenrannalla, meren päällä. Ja ajattelet, että hommaisit siihen kumminkin semmoitteen pienen, semmoitteen akkukäyttöisen, semmoitteen vips-väps, semmoitteen, että pääsis hiukan soutunopeutta enemmän ilman vaivaa. Pari yhdellä akukäyvä tämmöinen sähkömoottori. Mutta ehkä ei kannata tostakaan. Kattokaa, mä Arto-Lauri antaa teille pikkuisen vinkin, mimmoitten koneenteen, ja ehkä sittenkin kannattaa sinne lintulaamalle hommata. Mun mielestä tässä on jotakin miehekestä. Arto-Lauri 255, Uikkujärven unelma. Itse asiassa annetaan sen siihen näyte, kuuluvuusnäyte. Mistä on kyse? Olisiko tuo jollakin Uikkujärvelle aika hyvä? Katsotaan se sitten livenä. Nice! Tässä on jotain tekemisen meininki mun mielestä tämä aika. Tämä olisi Uikkujärvelle. Olisiko tämmöinen homma? Katsotaan miten tämä homma lähtee. He just ripped off a 3.197. 233.14 mile an hour. Tämä olisi Uikkujärvi, mitä tuossa nyt sanotaan? Toivottavasti on vielä tuo. Mitä se on? 200! Siinä on niin kuin 10 000 hevosvoimaa. Mitä se meni? 233 maili tunnissa. Nei, tuossa se on. Katsotaan sinne. Nice! Record in the category is 3.195, ladies and gentlemen. Siis 233 mailia tunnissa. Mitä se on? 3, siukan yli 3 sekunnissa. Siinä on mun mielestä semmoinen, tää olisi mun mielestä aika passa, eli semmoinen Uikkujärvelle. Joka pojan vene. Johonkin tämän. Kesä kaunis. Juhannus komea vielä sieltä. Urut auki. Nice. Se voi vähän tyyrisperiä. Katta, ja siinä on vissiin joku semmoinen, että siinä mahtoiko siinä olla jonkunmoinen siipi tuolla vedessä, että se lähde lentoon. Katsotaan nyt vielä, mikä tämä asia kiinnostaa jatkossakin. Put 10 000 hevosvoiman voimaa pieneen paatiin, niin this is, ja tämä on mitä tapahtuu. Kyllä on kattojakin, 6,5 miljoonaa kattojakin. Kyllä on tämä onkin. Nämä on mun mielestä, nämä on huisia. Tämmöinen järveli just tosiaan, missä on niin sähkökäyttö. Vain sähkökäyttöinen salliton ja otais tämmöttä sinne. Yes! Meininki. Äijä meininki. Ja eteenpäin. Joskus kun ajatellaan tosiaankin soutella jossain tämmöttellä Uikkujärvellä tai jossain hiljaisessa luonnonkaunissa luonnonsuojelualueessa, niin tämmöinen ekologinen hiljainen peli olisi ehkä paikalla. Tässä on vähän tekemisen meininki, ja mun mielestä soveisi hyvin juuri tämä nykymaailman mentaliteetti. Täytyy tehdä niin kuin hiljaista ja rauhallista. Juuri semmoinen mökkiranta, niin se just tuo
naapuri sopuukin ja rauha, kun tämmöiset niin kanssa vetelis siellä. Minä katsoa, muistan, että tässä on todella niin kuin jotakin. Fine. Katsotaan vielä pätkä, mikä tämä Uikujärvelle sopivan veneen moottori on niin kuin fyysisesti. Saan kyllä kuvattukin sitä hiukan. Miten koekäyttäisi? Aika pian kone se on. 10 000 hevosvoimaa. Tai no, kyllä se tommonen autonkokkonen kone kuitenkin on. Katsotaan vielä pienet tyyppiäänet siitä. Mitä sieltä löytyy? Pöntiä lampu. Eli nitrometani 5 V8 se kuitenkin. Kyllä se on ihan, siis on näitä viritettyjä kiritysautomoottoreita näköjään sitten. Sitä tiesin tuossa vähän pienemmän, mutta kyllä tämä on näitä isoja. Red Lion Hotels lukee tuossa. Tämä on, joo, se on V8. Joo, joo. Oi auttikko. 1 gallona sekunnissa kylviä polttoaine. Tämä on oikein ekokone tämä. Yeah. Tämä on ekokone. Oi auttikko, mutta kylviä polttoaine. Myrkky ihan täysin. Äijällä on myrkkysuojamme. Tää on oikein äijäkone. Se on ilmeisesti näissä kiihdytysautoissa suoraan otettu tää kone vaan vesikäyttöön. En tiedä millainen potkuri tuossa kestää. Eikä se mikään kestäkään. Tää seinät heilu. Sitä ekoa koko rahan edestä. Ja mennään eteenpäin. Tässä verrattiin vielä vähän rouheammat tauluhun. 3,22 sekunnissa 253 mailia tunnissa. On siinä. Kyllä. Vai nautti. Se on muutama sekunni se tankki näkyy, ja se on tuommoinen ihan siis, tämä on näköis kiihdytyskisa suoraan paateille tehty. Eko. Nämä on just näitä, kun ihmiset kyllästi näihin ekomalleihin. Katsotaan vielä tämä outfittiä vähän. Tässäkin näytetään hiukammin tyyppistä paatti siinä on kyseessä. Katsokaa näitä potkuria erityisesti. Nämä on tämmöisiä kaksilapaisia, ilmeisesti ruostumattomasta teräksestä tehty. Siinä on 2 ilmeisesti vastakkain pyörivä. Joo. Ei paljon näytetä, mitä pitää sisällä, mutta potkuri on todella erikoisen näköinen. Täytyy miettiä, että jos pistäisi jokkihan tuommat. Mulla on tuossa hyvä jokipätkin. Saisi vähän kunnan päätteen ihmeteltävä taas. Kannottiin tuommoinen. Täällä on Lapinjokisoutu ollut, niin pistäisi vähän rouhempaa Lapinjokisoutua tuommoittella kone. Mietin tää. Paus. Aina vaan kireämpiä tuloksia. Tässä on niin sitten jo 3,11 sekunnissa 265 maili tunnissa. Ja tässä on jokin ensimmäisen kerran tämä sanottu tämä suhdeluku. Eli 426 tämä on kilometriä tunnissa. Oi jää. Katsotaan, se tuosta lähtee. Tässä on nyt menee nopein tyypitys tuosta läpi. Ja kattokaa sitä. Tää oli sit tosiaan
3,11 sekunnissa 265 maili tunnissa, eli 426 kilometriä tunnissa. Hei. Tämmöisiä. Se ei monta, se, niin juu, jos on 3 sekuntia päällä ja sinne menee, se on joku tommonen 12 litrainen säiliö, kun se on 3 sekunnissa tyhjentä. Oi jauttikko se nyt. Tavallinen perämoottori säiliö, 3 sekunnissa tyhjentä. Siinä on ekot kohdallansa ja ei paljon uikut. Ei paljon uikut ja joutsen ja haittakin. Ja pääsen muuten näitä poliisiakin pakkoon. Hemmetti, sehän onkin aivan erinomainen. Näitä Olkoronkin ympäri pörrän näitä hemmetti merivartioja ja muita sakottajia, niin pääsee niitäkin pakkoon aika hyvin. Tavoitteella paljon. Vähän räpsimme Olkoron ympäriltä kuvia. Täytyypä pistää harkintaan.